Mä käytän semmoista kunnon teknologiaa, että tää niinku puhelimen näytöidestä nyt tuulee. Pitäis hankkia semmonen mikrofoni tähän mun kameraan, siis semmonen tuulisuojus. Kuten näette nyt siitä niin se on. Mä laitan sen siihen ruudun viereen sen mun Pokemon Go-jutun siitä puhelimesta. Tää on tämmönen vähän niinku. Tää video on sitten ihan niinku totista Pokemon etsintää. Tää ei oo niin semmoista niinku pelleilyä mitä siinä ekas videossa. Nyt me etitään niinku ihan tosi kunnolla. Tutkitaan jokainen nurkka ja varmistetaan, että me saadaan jokainen Pokemon. Mä näen teerässä, kun mä löydän jotain erittäin hauskaa ja kivaa ja mukavaa ja joo. No, me ollaan Nikon kanssa kävelty varmaan joku kilsa, ei löytynyt yhtään mitään. Mä en nyt jaksa laittaa sitä ruutuun, ei tässä näy mitään kiinnostavaa. Ei perus shitti Pokemoneja, vaan noita vitun rattatoita ja noita puluja. Ja nyt löytyi tosta toi ratta. Ajateltiin kävellä aika pitkä lenkki, varmaan kuin 5 kilsaa jotain semmoista. No. Ja me löydettiin Miau. Yes. Oh yeah, nyt vangitaan. Nyt sä näette. Siellä se on suoraan asfaltin keskellä. Täydellistä. Nyt mä mä sain sen. Yes! Me näyttämään lisää Pokemonia. Tää oli ensimmäinen päivän hyvä löytö. Mentiin tänne vähän syvemmälle metikköön. Tonne me jatketaan. Vitsi, täällä on selvä merkki. Tää on mustikka, selvä merkki jostain. Ei oikein löydy Pokemoneja täältä metiköstä. Pitää tyyliin mennä tonne tien lähelle takaa löytyy. Vielä pitää nauttia tästä metiköstä, kun sitä vielä on. Jos joku päivä tähän rakennetaan vielä jotain rivitaloja. Muuten söisin näitä mustikot, mä jaksan nyppiä niitä yksi kerralla. Jos on ämpärillinen ja sitten mun lusikalla mussuttais. Ollut nämä samat Pokemonit koko se ajan, kun me tultiin tänne mettään. Eli täältä ei siis löydy yhtään mitään. Me tultiin Nikon kanssa bussiasemalle. Noin serverit lakas siinä Pokemon Go's, niin on enää niinku voi kuvata oikein löytynyt oikein mitään myytäkään. Löytiin tossa Shivas, mä ostin tällaisen kunnon Good Morron appelijuoma. Niko osti tämmöstä läskinpojana sokerijuomaa. Joo, tässä mä ajattelin sitä, mitä se on normikokista, vitun rasvasta sokeria. Täällä on helvetisti porukkaa, täällä on joku tapahtumatyyli tätä. Niin täällä oli joku pesisleeri. Vittu sehän Shivas jotain 100 semmoista vittu 7-vuotias muksu, se kirkkuu vittu korvat sanoo ei kestä. Vittu jokainen kokispullo oli viety. Yksi kokis siellä perällä, sekin varmaan vittu hiplattu silleen, avattu korkea ja maistettu, en tiedä. Zero ei ollut koskettu, se oli ihan täynnä. Niin Zero ei ollut koskettu. Kuka semmoista kusillit kun jois vittu paskat Zero? No niin, näkee miten läskeen noin kun näyttää sen sokerilitko eikä sitä, niin. Missä ei oo sokeri. Kello on nyt varmaan jotain 7:01, se tulee 8. Koska on rahat esiin, ettei edu siihen sit alkaa rämpimään nyt. Tippuinkin rakoon vai sillä 2 €. Just sillä ainakin, kun lattialle kun jossain lompeksi yrittää siihen repiin, niin sillä. Mut jep, me varmaan etitään siihen bussimatkalla vähän Pokemoneita. No niin, nyt päästään kehittämään tää Pidgeotto Evolve. Oi. En oo ikin nähnyt kun tää Evolve. Oi. Nyt vielä tehdään tuonne Power Up. On se on. Oikein CP se on. En mä tiedä, mä katson kun mä oon Power Upannut. 112. Aha, murrat rotta katte on parempi. No niin, matkustettiin sille bussille. Käytiin tossa filmtanssusta tämmöstä ihan karkkisäkin. Niko etsii vähän innoissaan Pokemoneja. Milloin tää mehu kainalossa? Kiintoisesti karveen mun Pokepallossa. Oliko kiva etsiä näistä Pokemoneja? Joo, mä löysin 4 uutta. Yes. 4 uutta Miau. Mato. Tää oli Eevee, sit oli joku toinen. Ja kauanko me meni? 2 tuntia. Löydettiin 4 uutta. No liikuttiin. Tässä se liikunta menee pois, kun se on näitä. Niin, tässä niin. Niin.
Oi, tuossa kukka. Kukka löytyy. Kunnon kukka, mikä tää on? 95. Niko löysi kukan. Vitsi toi Niko spottasi jonkun hyvän Pokemon, niin se käppäilee tuo pitkällä. Me ollaan menossa tonne päin. Ja se lähti tonne. Karkki. Ja se menee. Se on vaan odotettava tässä, että se tulee takas. Tästä näin saatte eikä ihmettele näitä karkkipussia. Nähdään